Heippa ja kiitos kun jatkoit tähän videoon. Nyt sä saat tuotevinkkejä mun arjesta sekä muutamia helppoja yksinkertaisia reseptejä muun muassa huuhteluetiikan tekemiseen sekä vessaan hajusyöppösuihkeeseen. Ja tässä on kurkkaus, mitkä tuotteet mä oon vaihtanut puhtaisiin luonnonmukaisiin. Mä pesen kaikki kodin pinnat tällä Thieves yleispuhdistusaineella, enkä taatusti vaihda pois. Se on täysin myrkytyn yleispesuainetiiviste, josta sä voit itse valmistaa ihan kaiken, mitä siivoukseen vaan tarvitset. Siivouslaimennuksen suihkepulloon, hankausaineen, WC-puhistusaineen, ikkunanpesuaineen ja yhden siivoussuihkepullon hinnaksi tulee noin euro. Se on halvempaa kuin luonnonmukainen puhistusaine kaupassa. Ja se on valmistettu luontoperäisistä, just kasvipohjaisista ainesosista ja eteerisistä öljyistä, eikä sisällä kovia kemikaaleja, mutta puhistaa silti kaikki rasva- ja likatahrat. Ei tarvitse tehdä kompromissia. Se on sekä luonnonmukainen että äärimmäisen tehokas ja edullinen. Ja tästä teen suihkepulloon puhistusaineen sillä tavalla, että laitan yhden korkillisen puhistusainetta suihkepullon ja täytän kylmällä vedellä. Ja meillä on keittiössä, vessassa ja kylpyhuoneessa omat suihkepullot, jolla suihkin siellä sitten kaikki pinnat. Ja lattianpesuun laitan yhden korkillisen 2 litraa lämmintä vettä ja saa kävellä paljain varpain eikä mitään myrkkyjä kulkeudu verenkiertoon. Ja ikkunat hoituu niin, että pistän puolikorkillista suihkepulloa veden kanssa ja sitten pikkasen etiikkaa siihen sekaan. Ja kuten kaikissa Thieves-sarjan tuotteissa, niin tässä on pohjana Thieves eteerinen öljy. Ja tiedätkö, musta on siis aivan ihanaa, kun mun tytär, joka asuu jo omassa kodissa, niin hän soittaa mulle, että äiti, yleispuhistusaine on loppu, että voitko tilata uuden. Ja mä tiedän, että mä oon saanut siirrettyä niin kuin sitä luonnonmukaista omasta kehosta huolehtimista osaksi parikymppisen nuoren elämää. Ja se on äitinä aika huojentava tunne. Ja toinen mun suosikki on tämä. Mä pesen pyykit tällä Thieves pyykinpesuaineella, enkä taatusti vaihda pois. Se on valmistettu hellistä kasviperäisistä, turvallisista, puhdistavista ainesosista ja sisältää entsyymejä, jotka tehoo likaan, vaikeisiin tahroihin ja epämiellyttäviin voimakkaisiin hajuihin. Ja lisäksi tämä on tehostettu Thieves-öljysekoituksen eteerisillä öljyillä. Ja vaikka tämä on armoton tahroille, niin tämä on tosi hellä vaatteille. Ja just sen kasviperäisen koostumuksen ansiosta, niin sun ei tarvitse murehtia perheen altistumista koville kemikaaleille vaatteissa. Mutta tämä ei ole pelkästään tehokas, vaan tämä on myös tosi riittävä. Tästä tiivisteestä yhdestä pullosta pesuainetta riittää 100 koneelliseen. Eli se on sekä taloudellinen että toimiva. Eikä sisällä klooria, eikä valkaisuainetta, fosfaatteja, natriumlauryylisulfaattia, väriaineita, formaldehydiä tai synteettisiä hajusteita, optisia kirkasteita, niin kuin monet pyykkiaineet. Ja se on silti ihan äärimmäisen tehokas puhistaja. Meidän liikkuvan perheen ikilikapyykit on kyllä ilo pestä tällä. Ja sopii väripyykille, valkopyykille sekä myös ihan kaikista herkimmille tekstiileille. Mä pesen tällä kaikki materiaalit. Ja ei pelkästään, että tämä on hellä pyykillä, niin se on hellä myös meille herkkäihosille. Mä en pesisi pyykkiä enää millään muulla pesuaineella. Tällä tulee puhasta ja on joka suhteessa keholle turvallinen tuote. Ja jos on paljon tahroja, niin mä laitan esikäsittelynä suoraan vaatteelle siihen tahran päälle raakana. Annan pikkuhiljaa vaikuttaa. Ja pyykinpesussa mä laitan vajaan ruokalusikallisen isoon koneelliseen. Ajattele, miten pieni määrä tekee luonnonmukaisesti puhasta. Ja tästä voi halutessaan tehdä myös valmiin 1:3 laimennoksen
veden kanssa pulloon ja kaataa siitä sitten puolikorkillista koneeseen. Ja huuhteluetiikka. Tämän helpompaa ja edullisempaa ei luonnonmukaisen huuhteluaineen tekeminen ole. Nyt laita video pauselle ja kirjata tämä resepti talteen. Mä laitan 3 desin lasipulloon 2,5 desia Rajamäen etikkaa, 0,5 desia vettä ja 6 tippaa Purification eteristä öljyä. Ja tämän pullollisen hinnaksi tulee euro 40 senttiä. Aika paljon edullisempi kuin mikä tahansa kaupasta ostettu huuhteluetiikka. Ja toi Purification, se on sellainen kuin hajun syöjä ja sopii jokaiseen paikkaan, missä täytyy vaan päästä eroon ikävistä hajuista. Olkoon se sitten vessa, urheilukassi tai tunkkainen kaappi. Se löytyy aina mun kodinhoitohuoneesta. Ja voit tipauttaa suoraan haiseviin kenkiin tai laittaa pari tippaa vanulappuun ja sitten sen lapun pelikassiin tai sinne tunkkaseen kaappiin. Ja diffuuserissa se on aivan upea, raikas, puhdistava tuoksu. Ja just sellainen niin kuin ilman puhdistaja. Se tuoksu neutralisoi niitä pahoja hajuja. Ei. Ja sitten Purificationin tuoksu voi rauhoittaa kohdatessa vihaa ja konflikteja sekä palauttaa puhtaan ajatuksen ja järjestyksen pääkoppaan. Auttaa kohtaamaan hylkäämisen ja torjutuksi tulemisen sekä pelon kohtaamisen tunteita. Eli jokaisella öljyllä on sekä se fyysinen että tunnepuolen vaikutus. Mutta sitten jatketaanpas putsausta siellä keittiössä. Mennään tiskaamaan. Jos on käsitiskiä, niin meillä pestään astiat tällä Thieves-käsitiskiaineella. Ja se on valmistettu myös luontoperäisistä ainesosista ja Thieves-öljysekoituksesta. Ja kuten huomaatkin, niin tämä eteerinen öljy löytyy kaikista Thieves-sarjan kodin tuotteista. Ja taaskaan ei tarvitse tinkiä tuloksesta puhtauden kustannuksella. Tämä käsitiskiaine tekee astioista ihanan kirkkaan puhtaita ilman väriaineita ja ilman synteettisiä ainesosia. Ei sisällä sulfaatteja, väriaineita, formaldehydiä, fosfaatteja tai synteettisiä hajusteita, niin kuin monet käsitiskiaineet, ja tekee silti astioista ihanan kirkkaita. Eikö olisi aika kiva pestä astiat aineella, josta tietää, ettei syödessä tai juodessa mene kaupan päällisenä myrkkyjä elimistään tekemään tuhoja. Ja myös tämä on tiivistettä, joten se riittää ihan niin kuin pikkiriikkainen herneen kokoinen tilkka tiskiveteen. Ja jos tuntuu, että lurahtaa helposti enemmän kerralla, niin kannattaa laimentaa 1:2 tai 1:3 veden kanssa pulloon valmiiksi ja lurauttaa sitten ihan pieni määrä tiskeihin. Eikö se ole upeita mun arjesta poimittuja tuotteita, joista keho kiittää? Ne ei myrkytä mun kehoa. Päinvastoin niiden se alkuperäinen kasvien puhdas tuoksu auttaa mua voimaa hyvin. Ja nyt ootkin jo kuullut monitoista kertaa sanan thieves, mutta mikä ihmeen thieves? Se on eteerinen öljysekoitus, joka on yhdistelmä eukalyptusta, maustenneilikkaa, sitruunaa, kanelia ja rosmariinia. Ja sen tuoksu on lämpimän mausteinen, joka niin kuin energisoi. Ja se on myös ydinosa kaikissa Young Livingin Teas-sarjan tuotteissa. Mutta miksi? Tiedätkö, mistä Thieves-öljy sai alkunsa? Se nimittäin juontaa juurensa legendaan Ranskaan 1400-luvulle Marseillen 4 varkaasta rutoaikaan. Ja historian mukaan ryhmä tunnusti käyttäneensä salaista reseptiä suojautuakseen ruttoa vastaan, kun he ryöstivät kuolleiden ruumiita ja koteja. Ja legendan mukaan nämä varkaat peitti itsensä yrttien seoksella aina ennen ryöstöjä. Ja sitten kun varkaat vihdoin saatiin kiinni, niin ranskalaiset viranomaiset halusivat niin epätoivoisesti saada kyseisen resepti itselleen, että nämä lupas varkaille
lievemmän tuomion, jos varkaat suostuisi paljastamaan salaisuuden. Ja nyt taidat paremmin ymmärtää, että miksi tuon Thieves-öljy ympärille on rakennettu kokonainen tuotesarja. Upeat öljyt suojaamaan meidän hyvinvointia. Ja Gary Young loi Thieves-öljysekoituksen kehon tukemiseksi vuonna 1994 Lontoon Warwickin yliopistossa tekemänsä tutkimuksen tuloksena. Mutta miksi mä käytän tätä öljyä? Kuten tuossa äsken tulikin jo varmasti selväksi, niin tämä on upea tuki keholle. Mut se sopii siivoukseen ja sitten sen tuoksu on puhdistava myös tunnepuolella ja auttaa poistamaan negatiivisia tunteita. Ja kuinka mä käytän? Mä laitan tarvittaessa kasviöljyn laimennettuna jalkapohjiin ja selkärangan tyveen. Tai sitten diffuuseriin. Pistän tipan tai pari ja tuoksuttelen, nautin sen tuoksuvaikutuksista. Ja plusöljynä se on saanut ravintolisäsuosituksen Euroopassa, eli sitä voi laittaa tipan teehen. Tai sitten jos se tippaa liikaa, niin voi hammastikun kärjen pyöräyttää pullossa ja sitten sen hammastikun pyöräyttää sillä teekupissa. Ja mulla tämä löytyy aina käden ulottuvilta kotona. Hei, ja sitten jatketaan mun lemppareita. Lahtova Thieves käsisaippua. Tämä puhdistaa, suojaa ja hoitaa ihoa. Siinä on eteerisiä öljyjä, Thievesia, sitruuna- ja appelsiiniöljyä sekä aloeta, ginkgo bilobaa ja E-vitamiinia. Ja mietitkö nyt, että mikä ihmeen ginkgo biloba? Se on neidon hiuspuu, yksi vanhimmista puulajeista maailmassa. Ja monesti käsisaippuissa on tosi esanssinen tuoksu, mutta tämän tuoksu on aito ja luonnonmukainen. Ja se, että se vaahtoo, kun pumppaa kädelle, niin tekee sitä tosi ihanan käyttää. Ootko edes miettinyt, että miten monta kertaa peset käsiä vuorokauden aikana? Kuinka monta kertaa päivässä käsien ihon kautta imeytyy synteettisiä kemikaaleja verenkiertoon? Paitsi jos sulla on käytössä puhtaat tuotteet ilman kemikaaleja. Meillä on oma pumppupullo keittiössä, vessassa ja kylpyhuoneessa. Ihana tuoksu ja kädet pysyy hyvässä kunnossa. Ja lapset tykkää taatusti pestä tällä kädet, kun se ihanasti vaahtoo sormien välissä. Luontoystävällinen ja luonnonmukainen. Ja sitten ihana virkistäjä arkeen eteerinen sitruunaöljy, joka on kylmäpuristettu sitruunan kuoresta. Ja kuuntele, miten monipuolinen tämä on käyttää. Taas se tuoksuvaikutus. Sen tuoksu saa olon eläväiseksi ja virkeäksi. Puhdistaa mieltä ja piristää. Kohottaa ja keventää mielialaa. Luo iloa, toivoa ja selkeyttä. Voi auttaa jopa parantamaan keskittymistä. Aivan upean monipuolinen öljydiffuuserissa. Ja sitten siivouksessa, usko tai älä, niin puhdistaa hellästi erilaisilta pinnoilta. Purkkatahrat, öljytahrat, rasvatahrat, liitotahrat ja onpa poistunut perinteisen hiihtosuksien pitoteippien jämätkin, kun en muilla keinoilla siinä onnistunut. Ja keittiöluuttuun voit tipauttaa pari tippaa ja saat upean raikkaan tuoksun ja puhtaan pinnan. Ja tämä lemonöljy sopii tosi hyvin myös huuhteluetiikkaan. Ja purification ja sitruunaöljystä syntyy myös ihanan tuoksunen luonnonmukainen hajunsyöjä vessaan. Nyt nappaa talteen kuva tästä reseptistä ja teettää valmiiksi vessahyllylle ottamaan seuraavaa hajustelijaa sinne. Ja sitten viimeisenä tämä hankausjauhe puhdistaa pinnat ilman kovia aineita. Monesti just nämä on semmoisia oikein tosi voimakkailla kemikaaleilla, niin kun, että se varmasti irrottaa lian, mutta nyt tästä on pehmyt versio.
Joo, ja kyllä tunnustan, että on keittiössä kyllä aika kamala kokki ja milloin kiehuu ja kuohuu mikäkin yli, eikä kauan aikaa, kun kiepautin kinkkukiusauskulhon kuuma uunin pohjalle. Ja no, ensin tuijotin hetken aikaa syntynyttä tuhoa, kun kermat ja perunat siis kiinni siihen kuumaan uuniin, mutta sen jälkeen aloin kuuliaisesti kaapia ensin sitä mössöä pois uunista ja sitten kun uuni jäähtyi, niin ripottelin tätä Thieves-hankausjauhetta joka paikkaan ja sitten sillä karheella keittiösudilla aloin reippaasti hinkkaamaan luukkua ja pohjaa ja kuinka ollakaan, niin uuni kiilsi kun uutena. Ja voi olla, että keittiöhengittäjän itsetunto saattoi ottaa pienehkön kolauksen, mutta siivoustaidot paikkasi sitä sopivasti. Ja tämän kova hankausvoima on peräisin nefeliini-syeniitistä. Ja se on mineraali, jota saadaan vastuullisesti louhituksi Kanadan Ontariossa. Ja lisäksi siinä on hellävaraisesti hajuja imevää ruokasoodaa sekä natriumkarbonaattiperoksidia, joka veteen yhdistettynä vapauttaa happea ja just tällä tavalla lisää puhdistustehoa itsepäisiä tahroja vastaan. Ja tietenkin on myös Young Livingin tämä Thieves-öljysekoitus. Ja tämä on täysin luontoperäinen puhdistuspulveri, joka on armoton lialle ja epäpuhtauksille. Ja tätä mä sirottelen joko suoraan kosteelle pinnalle tai sitten laitan pesusieneen ja hieron pintaa siivousrätillä tai pesusienellä, kunnes pinta on puhas. Ja lopuksi huuhdon. Mutta eikö ole aika upeita mun arjesta poimittuja tuotteita, joista keho kiittää? On aika paljon kivempaa käyttää tuotteita, joista mä tiedän, että mun keho hyötyy, kuin että käyttäisin tuotteita, jotka alentaa kehon puhtautta ja altistaa sairauksille. Ja tästä mä voisin aina puhua ikuisuuden, mutta siirrytään nyt kuitenkin eteenpäin. Nyt oot jo oppinut, mitä puhtaat eteeriset öljyt ja niihin pohjautuvat tuotteet on, mutta tiesitkö, että Young Living on jotain vielä paljon enemmän? Se on mahdollisuus muutokseen kaikilla elämäalueilla. Ja Young Living tarjoaa meille jokaiselle vapauden valita, miten hyvinvointimaailmassa kukin halutaan elää. Mahdollisuuden löytää elämän rentoutta ja iloa eteeristen öljyn kautta sekä mahdollisuuden muuttaa koti turvalliseksi paikaksi, jossa synteettiset kemikaalit ei kuormita kenenkään perheenjäsenen kehoa. Sä saat valita kaikista mahdollisuuksista just sen, mitä tarvitset tässä hetkessä. Eli nyt opit mahdollisuudesta pysyvään muutokseen. Miten muutat omaa elämää niin, että sekä mieli ja keho saa nauttia kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Kerron sulle seuraavaksi valinnanvapaudesta ja jaan yksinkertaiset inspiroivat vinkit, mitä voit löytää hyvinvoinnin maailmasta. Jokainen meistä on omanlainen ja meillä on omanlainen lähtökohta. Yksi tarvitsee elämänsä sitä rentoutta ja iloa, jota eteeristen öljyn kautta on mahdollista saada. Toinen tahtoo luonnonmukaisen kodin ja pienentää sitä kautta oman kehon kemikaalikuormaa. Ja kolmas lähtee mukaan, koska ystävän innostunut energia vei mennessään. Ja jokainen uusi innostunut pääsee mukaan hyvinvointiyhteisöön, jossa saa inspiraatiota ja apua tuotteiden käyttämiseen, luonnonmukaisen elämäntyylin sisäistämiseen sekä halutessaan saa jakaa omaa kokemusta ystävälle ja saada sitä palkkion. Ja tiedätkö, jos tämän videon jälkeen tuntuu, että mun kokemus inspiroi sinua muutokseen ja haluat tilata tuotteita, niin avaa itsellesi asiakastili. Se ei velvoita sua mihinkään, mutta sä saat tilattua haluamasi tuotteet itsellesi samalla edullisemmalla tukkuhinnalla kuin mä tilaan omaani. Ja jokaiselle uudelle mä lähetän lahjaksi aloittaja ABC-tietopaketin. Se tulee sulle postissa. Ja siitä pääset heti lukemaan ja oppimaan lisää. Ei tarvitse osata mitään etukäteen. Ja tuo aloittaja ABC tekee perehdyttämisen tosi helpoksi. Sä pääset aloittamaan ihan nollasta.
Ja meistä kukaan ei ole portinvartija toiselle, kun jokainen saa tämän saman tietopaketin. Ja halutessasi pääset myös ryhmiin oppimaan. WhatsApp- ja Facebook-ryhmään. WhatsApp-ryhmässä voi lennosta kysellä, mitä mieleen tulee, ja Facebook-ryhmä on täynnä vinkkejä ja käyttökokemuksia. Pääset itse hakemaan tietoa ja oppimaan lisää. Ja lisäksi on verkossa Zoomilla sekä nauhoituksina ilmaisia koulutuksia. Tähän kaikkeen sulla on pääsy. Saat valita, mistä asioista haluat ensiksi oppia lisää. Saat kasvattaa tietoa, että just niistä aiheista, mitkä on sulle tärkeitä. Onko ne tuotevinkit vauva- ja lapsiperheissä, haitalliset kemikaalit, tunteiden tukeminen, miten löytää kukoistava nainen itsessään ja monia, monia muita tärkeitä aiheita. Ja kuten aiemmin sanoinkin, Young Living on verkostomarkkinointiyritys, eli tuotteita suosittelee niiden käyttäjät. Me ei kerätä omaa varastoa, jota myydään toisille, vaan me jaetaan omaa kokemusta just omana itsenämme. Ja sitten kuka tahtoo kokea samaan, tilaa tuotteet itselleen verkkokaupasta. Ihan sillä samalla hinnalla, jolla mä tilaan omat tuotteet arkikäyttöön. Ja jos sä tilaat, niin Young Living maksaa minulle palkkion sun tilauksesta. Se on kiitos mun tekemästä työstä. Siinä ei ole mitään pyramidia takana, vaan palkkio menee sille, joka auttaa toisia. Ja jos sä kerrot sun ystävälle ja hän tilaa, niin sä saat siitä palkkion. Mun ystävä kertoi mulle Young Livingistä vuonna 2018 ja olen siitä lähtien saanut omakohtaisen aivan uudenlaisen kokemuksen verkostomarkkinoinnista. Kukaan ei patista tai vaadi multa mitään. Mä saan valita, onko satunnainen tuotteiden tilaaja vai onko kuukausitilaaja. Kerronko ystävälle omasta kokemuksesta vai en? Vai kuulunko siihen 3%, joka rakentaa oman näköistä liiketoimintaa? Eli 97% tilaa tuotteita itselleen tuolla samalla edullisemmalla hinnalla, joko yksin tai yhdessä ystävän kanssa. Ja mä ajan kanssa valitsin olla tuossa 3%, joka rakentaa liiketoimintaa ja mä teen sitä rakkaudella. Mutta suositella voi ihan kuka tahansa ja saada siitä rahallisen suosittelupalkkion. Se ei vaadi liiketoiminnan tekemistä. Ja musta on aivan ihana viedä tätä viestiä eteenpäin. Musta tuntuu, että minun asia on kertoa. Ja sitten jokaisen oma asia on päättää, että mitä tällä tiedolla tekee. Voi kohauttaa hartioita ja unohtaa. Tai voi ottaa tuotteet omaan käyttöön. Tai voi kertoa ystävälle, että tällainen video kannattaa katsoa. Eli kukaan ei tule patistamaan tai vaatimaan sulta mitään, mutta sä oot saanut avaimet sun omiin käsiin omasta ja perheen hyvinvoinnista huolehtimiseen. Mutta mennään sitten kurkkaamaan luonnonmukaiseen kotiin. Young Living tunnetaan enimmäkseen just tunteita tukevista ja tasapainottavista eteerisistä öljyistä ja diffuusereista, mutta se on myös luonnonmukainen koti. Mä itse tykkään helppoudesta ja vaihdoin kaikki kodin 10 siivouspurnukkaa yhteen tiivis yleispuhdistusaineisteen ja siivoon sillä kodin joka nurkan, keittiöstä kylpyhuoneeseen, lattiasta kattoon, ikkunat, yhdellä pullolla. Ja tämä on yksinkertaisuutta. Ei tarvitse tihrustaa kaupassa etikettejä, että mitä ne purkit sisältää ja samalla pienennän kehon kemikaalikuormaa. Noi synteettiset kemikaalit ei pääse sairastuttamaan enää mun kehoa. Ja sitten yhdellä pullolla tiivispyykinpesuainetta mä pesen 100 koneellista pyykkiä. Ei ole kemikaalijäämiä iholla yötä päivää ärsyttämässä vaatteissa ja petivaatteissa. Eli pienillä muutoksilla mä sain tehtyä tosi suuren muutoksen omaan arkeen. Ja vuonna 2019, vuosi mun Young Living polun aloittamisesta, mulla oli
45-vuotis työterveystarkastus, jossa hoitaja ihmetteli, että miten on mahdollista, että mun fyysinen ja henkinen hyvinvointi oli parempi kuin mitä keski-ikäisellä naisella olisi edes mahdollista olla. Ja mittaukset ja kokeet näytti, että mulla on ne terveyttä tukevat tuotteet käytössä arjessa. Se ei ollut tuuria. Ja jokaisella on tarjolla tämä sama mahdollisuus, myös sulla. Mutta kukaan ei tee sitä valintaa sun puolesta. Sinä teet. Ja välillä kuulee sanottavan, että puhtaat hyvinvointituotteet on kalliimpia kuin ne tavalliset. Ja niin se monesti onkin. Mutta mä oon aika varma siitä, että hyvinvointi tulee halvemmaksi kuin sairauksien hoitaminen. Niin yksittäiselle perheelle kuin yhteiskunnallekin. Mutta edelleen, yhteiskunta tai kukaan muu ei valitse sun puolesta. Sä valitset teidän perheen puolesta. Sä voit vaikuttaa, tuodaanko teille kotiin terveyttä tukevia vai terveyttä heikentäviä tuotteita. Mutta mennään sitten takaisin siihen, että mistä sä voit valita. Young Livingillä on eteerisiin öljyihin pohjautuvat puhtaat tuotesarjat niin kodinhoitoon kuin hygieniatuotteisiin. Ihan siihen kehon kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Ja mä tajusin jo heti silloin oma hyvinvointimatka alussa, että mä pystyn korvaamaan kotona suuren osan synteettisiä kemikaaleja sisältävän arkikäytössä olevan tuotteen puhtaalla ja täysin luonnonmukaisella vaihtoehdolla, joka tukee mun terveyttä. Tajusin, että mä voin alkaa purkamaan mun kehon kemikaalikuormaa ja antaa sille mahdollisuuden oikeasti voida hyvin. Ja mä todellakin voin hyvin. Nyt tuntuu ihan kauhistuttavalle ajatus, että laittaisi iholle sellaista tuotetta, joka 26 sekunnin kuluttua on verenkierrossa sekoittamassa mun hormonitasapainoa, sekoittamassa mun aineenvaihduntaa tai aiheuttamassa allergioita. Mä en enää palaa siihen elämään. Tämä on mun elämä ja nämä on mun valinnat. Ja samalla mä valitsin puhtaan elämän myös mun lapsille. Mä halusin, että heidän kehojen ei tarvitse taistella noiden myrkkyjen kanssa, vaan he saa kasvaa sellaisessa ympäristössä, joka tukee heidän hyvinvointia, antaa keholle voimia, eikä vie niitä. Mutta miten sitä muutosta kannattaa sitten lähteä tekemään? Se kannattaa suunnitella hyvin. Hävitä ja uudista muutama asia kerrallaan. Älä edes yritä haukata isoa palaa. Sä voit tehdä muutaman kuukauden suunnitelman just sun budjettiin sopien. Miten teet niitä muutoksia sun arkeen, just omalla tavalla. Sen ei tarvitse olla monimutkaista. Etenet asia kerrallaan rauhallisessa tahissa. Mutta miten Young Living sit mahdollistaa myös tällaisen muutoksen? Siksi, että kaikki Young Livingin tuotteet sisältää puhtaita eteerisiä öljyjä, joissa on korkea värähtely ja elämänvoimaa sekä ainoastaan luonnollisia ainesosia. Meidän jokaisen keho osaa hakea tasapainoa, kun me tarjotaan sille sopivat työkalut. Meidän jokaisen keho on ihan tavattoman viisas. Mä oon saanut tämän omakohtaisesti kokea. Hei, ja kato seuraavaksi, miltä meillä näyttää. Tässä on kuva mun siivouskaapista. Ei näy yhden yhtä synteettistä kemikaalia, joka myrkyttäisi mun kehoa, kun laitan ruokia keittiön tasolle tai kävelen paljain jaloin olkkarin lattialla tai nukun tyytyväisenä yön kääriytyneenä petivaatteisiin. Tästä yhdestä Thieves yleispuhdistusainepullosta teen 26 suihkepullollista, jolla putsaan keittiön pinnat, vessan, kylpyhuoneen, pesen ikkunat. Laitan korkillisen ämpäriin, kun pesen lattiat. Ja samoin tällä yhdellä pullollisella pyykinpesuainetta pesen 100 koneellista pyykkiä. Meidän perheen vaatteissa ja petivaatteissa ei ole kemikaalien jäämiä, jotka aiheuttaa ihoärsytystä tai allergiaa. Ja huuhteluetiikassa on rajamäen etiikkaa ja muutama tippa eteeristä öljyä.
luonnonmukainen kodinhoito ei ole hankalampaa. Voisiko sun siivouskaapissa näyttää samalta? Mutta sitten muutama sana vapaudesta. Young Living tarjoaa sulle täydellisen valinnanvapauden. Voit ottaa omakseksi minkä tahansa näistä etuuksista. Yhden, muutaman tai kaikki. Mä otin nämä kaikki. Kurkataan, mitä siellä on tarjolla. Ensinnäkin on kaksi tapaa tilata. Yksi vaihtoehto on kertatilaus, mikä tarkoittaa, että sä tilaat mitä haluat, milloin haluat. Ja toinen vaihtoehto on uskollisuusohjelma, eli kuukausitilaus, joka mahdollistaa muutoksen tekemisen hallitusti. Ja jos oot kuukausitilaaja, niin sä valitset itse, mitä missäkin kuussa haluat jättää pois ja mitä tahdot siihen tilalle. Valitset itse joka kuukausi, mitkä tuotteet haluat tilata ja saat takaisin 10–25% sen tilauksen tuotteiden arvosta. Mutta mikä on uskollisuusohjelma? Se on kuukausittainen tilausohjelma, joka on tarkoitettu jokaiselle, joka tahtoo tehdä muutoksen kodissa hallitusti ja järkevästi. Ja uskollisuusohjelmaan liittyminen on maksutonta ja sen lopettaminen on maksutonta. Ja sen kautta Young Living antaa sulle lisää lahjoja. Kun oot 3 peräkkäistä kuukautta uskollisuusohjelmassa, saat jo ekan lahjan. Se on Dewdrop Diffuseri ja eteerinen appelsiiniöljy. Tuo appelsiiniöljyn tuoksu on ihana ilontuoja päivään. Tykkäisitkö tätä yhdistelmä tupsuttaisi iloa sun olkkarissa? Tän saa jokainen uskollisuusohjelman tilaaja 3 ekaa kuukauden jälkeen. Ja jos päätät jatkaa uskollisuusohjelmassa, niin saat lisää ilmaisia lahjoja 6, 9, 12 ja 24 kuukauden jälkeen. Lisää diffuusereita ja lisää öljyjä. Ja lisäksi sä saat sun jokaisen tilauksen kokonaistuotearvosta uskollisuuspisteitä 10–25%, joilla sä saat maksutta tehdä tuoteostoja verkkosivujen kautta. Maksat ainoastaan postikulut ja lisäksi pääset ensimmäisten joukossa tilaamaan uutuustuotteita. Ja jos liityt uskollisuusohjelmaan, niin sä saat olla mukana just sen aikaa, kun haluat. Voit olla kuukauden, 3 kuukautta tai vaikka 10 vuotta. Ja sen voi lopettaa ihan milloin haluaa ja aloittaa taas uudelleen, jos siltä tuntuu. Ei ole mitään minimi- tai maksimiaikaa. Eli uskollisuusohjelmassa kuukausitilaajana saa ihan huippuetuja. Mä aloitin itse uskollisuusohjelmassa saman tien ekasta mun tilauksesta. Silloin mä tiesin, mitä etuja saan ja tiesin myös sen, että voin lopettaa ihan milloin haluan. Ei ole sitoutumispakkoa. Ja uskollisuusohjelmassa mä teen tilauksen kerran kuussa, jonka arvo on vähintään 50 PV:tä, mikä on noin 60 euroa. Ja tilaan ihan just niitä tuotteita, mitä itse haluan. Ei ole mitään valmista pumpsia. Eli käytännössä se tarkoittaa, että kun mä tilaan tuotteita, joilla muutan omaa ja perhe-elämää, niin saan ilmaiseksi lisää hyvinvointia tukevia tuotteita. Ja mä itse valitsen myös ne ilmaistuotteet, että mitä haluan niillä pisteillä tilata. Öljyjä tunnepuolelle, nukkumiseen, nivelille ja lihaksille, ihohoitoa, kodinpuhdistustuotteita. Mä valitsen ne ilmaistuotteetkin. Ja mä tein itse niin, että aloitin kuukausitilaina silloin heti ekasta tilauksesta ja sitten suunnittelin, että mitä vaihdan ensimmäisten kuukausien aikana ja sen jälkeen sitten katsoisin, että miltä tuntuu. Ja niin sieltä valikoitukin helposti kuhunkin kuukauteen ne täsmätuotteet, jotka alkoi rakentaa mun muutosta henkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin. Mukaan tuli siivoustuotteet, eteeriset öljyt,
kasvojen hoito. Ja näin kuukausi kerrallaan mä vaihdoin sekä hygieniatuotteet että kodinpuhdistusaineet luonnonmukaisiin mun terveyttä tukeviin tuotteisiin. Ja sitten sitä mukaan, kun halusin tunnepuolelle muutosta, niin tilasin just siihen tilanteeseen sopiva öljyn. Ja sieltä löytyi upeata tukea sisäiselle rohkeudelle ja rentoudelle. Ja kertyneillä pisteillä tilaan sit maksutta sopivin väliajoin öljyjä, ihohoitotuotteita tai mikä tarpeelliselle tuntuu. Eli kuukausitilaus on helpoin ja edullisin tapa tuoda muutos omaan elämään. Siinä automaattisesti mielessä jo jaksottaa, että mitä tilaan tässä kuussa ja mitä seuraavassa. Ei tule sellaista hallitsematonta sekamelskaa. Ja mä voin lämpimästi suositella kuukausitilaamista jokaiselle muutosmatkalle lähtijälle. Se tuo mahdollisuuden muuttaa elämää pienin rauhallisin askelin. Mä uskon, että se on ainoa tapa tehdä muutoksesta pysyvä. Jokainen meistä varmasti tietää, että pikaa sitä tai pikaa tätä ei tuo elämään muuta kuin pikaisia pyrähyksiä, mutta meidän jokaisen pitäisi haluta itselleen hyvää myös pitkällä tähtäimellä. Mutta katsotaan sitten lisää niitä etuja. On tuotetietoutta sekä kirjallisena että Facebook-ryhmässä tallenteina. On tapahtumia sekä Zoomeina että live-tapaamisia eri paikkakunnilla. Ihanaa hyvää mielen yhdessäoloa. Ja farmivierailut. Päästään vierailemaan omilla maatiloilla ja tutustumaan sadonkorjuuseen, istutukseen ja tislaamiseen. Ja mä olin lokakuussa Kroatiassa meidän omalla maatilalla kitkemässä siellä Italian olkikukkaa lampaiden kanssa ja tunsin omassa kehossa ton paikan energian kauneuden. Väreet meni pitkin kehoa. Ne on mykistäviä kokemuksia. Ja sitten yhteisö, jossa kokemusten määrä on valtava. Ja tämä kaikkien tietotaito on sun käytössä. No tämä on niinku ihan parasta. Toisille hyvää tahtovia auttajia. Ja sitten on vielä suosittelijabonus, jos tahdot kertoa omaa kokemusta sun ystävälle ja hän lähtee sun innostamana hyvinvointimatkalle. Sä voit valita näistä ihan mitä haluat. Ja se ystävälle kertominen on hyvää jakamista. Mun ympärillä oli ystäviä, jotka oli kiinnostuneita luonnonmukaisista tuotteista. Ja sitten kun mä itse innostuin ja sain hyviä kokemuksia, mä kerroin niistä myös toisille. Ja yleisin kysymys sen jälkeen on, että mistä näitä saa? Ja mä autoin mun ystäviä avaamaan itselle oma Young Living asiakastili, jotta he pääsevät tilaamaan sieltä itselleen sopivat tuotteet. Ja lähetän jokaiselle uudelle lahjaksi aina myös aloittaja ABC-tietopaketin sekä lisään WhatsApp- ja Facebook-ryhmää oppimaan lisää. Ja näin sulla on käytettävissä kaikki sama tieto, joka mulla on. Mä en ole portinvartija tiedon äärelle, vaan sä pääset aloittamaan oman tutkimusmatkan just niistä aiheista, joihin tarvitset tukea voidaksesi paremmin omassa kehossa ja omassa arjessa. Ja Young Living maksaa mulle sun tilauksesta kiitokseksi suosittelijapalkkion. Ja jos sä tahdot jakaa eteenpäin sun kokemusta ja ystävä avaa asiakastili ja tilaa, niin sä saat samat palkkiot kuin minä. Tämä on jokaisen oikeus, joka haluaa kertoa. Eli sitä tämä kertominen on hyvän jakamista. Eli tätä on Young Living, vapaus valita, kuinka mä haluan hyvinvointimaailmassa elää. Saan olla kertatilaaja ja tilata mitä haluan, milloin haluan, tai saan olla kuukausitilaaja ja joka tilauksen mukana saan ekstra etuja. Mä saan kertoa ystävälle tai olla kertomatta. Saan oppia uutta tapahtumissa tai kuunnella nauhoituksia omassa rauhassa tai olla osallistumatta yhtään mihinkään. Jokainen meistä on tervetullut just omana ittenään. Eli nyt tiedät, miten voit muuttaa oman elämän niin, että sekä mieli ja keho saa nauttia kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Kuinka teet muutoksen hallitusti niin, että olet itse ohjaksissa
Ja sulla on täys vapaus valita, mitä Young Livingin tarjoamista eduista sä haluat poimia. Ja seuraavaksi kuulet, kuinka pääset helposti mukaan hyvinvointimaailmaan. Nyt aletaan olla jo tämän videon loppusuoralla. Joko sulle on noussut pintaan tunne, millaista on, kun saat elää omaa arkea elinvoimaisessa kehossa. Ja saatat iloksesi huomata, että millainen positiivinen vaikutus näillä pienillä muutoksilla on ihon hyvinvointiin, sun nukkumiseen, jaksamiseen ja iloisuuteen. Se on ihan valtava hieno tunne. Se tuntuu kiitollisuutena sydämessä itseä kohtaan, että kiitos kun mä sallin tämän itselleni. Ja nyt sä kuulet, että miten otat ensimmäisen askeleen puhtaiden tuotteiden maailmaan ja tuot ne osaksi päivittäistä hyvinvointia. Annat niiden purkaa kerros kerrokselta sitä kehoon kertynyttä synteettisten kemikaalien kuormaa ja rakennat samalla vankkaa pohjaa omaan näköiseen elämään, jossa saat elää tyytyväisenä. Haluat varmaan kuulla, että mikä olisi paras tapa lähteä liikkeelle. Mun suositus on vaihtaa ihan ekaksi kodin siivouksen ne suurimmat myrkyttäjät puhtaisiin. Eli puhistusaine. Vaihda se tiivis yleispuhistusaine tiivisteeseen, jolla sä putsaat kaikki kodin pinnat. Ja sitten vaihda pyykinpesuaine tiivis pyykkitiivisteeseen. Ja jos teet yhden muutoksen kotona vaihtamalla pyykinpesuaineen aidosti puhtaaseen pyykkiaineeseen ja tekemällä itse huuhteluaineen helposti etikasta ja eteerisistä öljyistä, näen, tämä video on tuonut sulle ihan valtavan muutoksen sun elämään. Ei ole enää jatkuvaa altistusta synteettisille kemikaaleille iholla yötä päivää. Ei ole enää kemikaalijäämiä vaatteissa, lakanoissa, tyynyliinassa, pussilakanassa, eli niissä tekstiileissä, jotka ihoa vasten sekä päivällä että yöllä. Ja mikäli aloitat uskollisuusohjelmassa kuukausitilaajana, niin sit seuraavaan tilaukseen vaihda kylppärin hygieniatuote tai käsitiskiaine. Keho alkaa kiittää näistä pienistä muutoksista saman tien. Voisiko sun tilaus olla tämän näköinen? Thieves Household Cleaner yleispuhistusaine, josta teet 26 suihkepullollista, 31 euroa. Se on euro 20 senttiä per suihkepullo. Edullisempi kuin marketin siivoussuihke. Mulla on suihkepullot keittiössä, vessassa ja kylppärissä. On ihana putsata keittiön tasot ja leikkuulauta tällä, kun mä tiedän, ettei mun ruokiin tartu mitään synteettisiä aineita, jotka vahingoittaisi mun kehoa. Ja silti noilta pinnoilta lähtee pois kaikki ne ei-toivotut asiat, joita me ei haluta niistä kulkeutuvan meidän elimistään. Ja Thieves Laundry Soap pyykinpesuaine tiiviste. Tällä peset 100 koneellista. On 40 euroa. 40 senttiä koneellinen ilman synteettisiä kemikaaleja ihoa vasten olevissa vaatteissa ja petivaatteissa. Ja nämä riittää sulle moneksi kuukaudeksi. Ja mä tiedän, että kun sä peset pyykkiä ja siivot kotia näillä, niin sä hymyilet. Mulle kävi just niin. Ja toinen hyvä vaihtoehto on tiivis aloitussetti, jolla vaihdat monta arjen kemikaalikuormittajaa pois kerralla. Se sisältää yleispuhdistusaineen, pyykinpesuaineen, vaahtoavan käsisaippuan, käsitiskiaineen, hankauspulverin, Thieves-palasaippuan sekä lisäksi 3 ihanaa eteristä öljyä arkeen. Thieves-öljy, sitruunaöljy ja purification-öljy. Ja setin hinta on 179 euroa ja se sisältää tuotteita 252 euron arvosta, eli on pakettina 29% edullisempi. Ja jos tämä sopii sun budjettiin, niin silloin anna mennä. Tämän paketin jälkeen teidän perheen kemikaalikuorma alkaa purkautua itsestään.
Miltä tuntuu? Kumpi kuulostaa sun budjettiin sopivammalle vaihtoehdolle? Maltillinen aloitus vai päättäväinen startti? Sitten ollaankin jo melkein videon lopussa. Kuulet, että miten pääset nauttimaan tästä yhteisestä muutosmatkasta. Nyt sulla pitäisi olla tiedossa se kaikki, kuinka alat purkamaan kehon kemikaalikuormaa askel askeleelta ja pääset kohti elinvoimaisempaa ja terveempää kehoa. Ja kulman takana saattaa ottaa parempi jaksaminen, kaunis iho ja hyvät yöunet. Mä toivon, että sun tavoitteena on tehdä tämä muutos elämään ja teet sen just sun itses vuoksi. Mä oon mennyt eteenpäin sekä henkisesti että fyysisesti hyvinvoinnin saralla vuodesta 2018 enemmän kuin mä olisin tuolloin siinä hetkessä edes osannut unelmoida. Ja mä menen edelleen. En mä ajattele, että nyt 50-vuotiaana mä alan nuupahtaa. Päinvastoin mun tavoite on edelleen voida paremmin päivän perään. Ja nyt kerron, mikä on sun seuraava askel, jos tahot tehdä tämän saman. Eli kuinka pääset alkuun, mikä on Pisara-iloa-porukka ja kuinka voit jatkaa oppimista mun kanssa. Eli jos sä oot tykännyt tästä videosta ja mun opetustyylistä, niin sun matkan ei tarvitse tietenkään päättyä tähän, vaan sä voit jatkaa oppimista mun kanssa, mun tiimissä. Saat käyttöösi kaiken mun osaamisen. Mutta ennen kuin jatketaan, niin huomaatko jotakin? Koska jos olet katsomassa tätä videon loppua, niin sä oot jo löytänyt sun sisältä sen kipinän, että sä haluat voida paremmin. Olla se paremmin voiva versio itsestäsi, iloinen ja elinvoimainen sinä. Ja kun tuo kipinä on löytynyt, niin matka on alkanut. Sä oot tekemässä sun elämään muutosta, joka vie kohti terveempää huomista. Ja sen ei onneksi tarvitse olla hankalaa. Pikemminkin saat samalla arkeen helppoutta. Sulla tulee olemaan työkalut päästä eteenpäin. Pienet askeleet vie kohti terveempää elämää. Mä oon mennyt sinne. Sä meet sinne. Anna vaan sen uuden rakentua askel askeleelta. Eli miten aloitat tämän muutosmatkan? Niin kuin olen jo monta kertaa sanonutkin, niin Young Livingillä jokaisella on täysi valinnanvapaus. Me voidaan sanoa jokaisessa kohti kyllä tai ei. Mä tarjoan mahdollisuutta ja sä vastaat siihen kyllä tai ei. Noi puhtaat tiivistuotteet on avain uuteen. Se on ensimmäinen askel tällä muutoksen tiellä. Eli kun kysyn nyt sulta, että haluatko mukaan hyvinvointimatkalle joko yleispuhdistus- ja pyykinpesuaineella tai Thieves-aloituspakkauksella, niin vastaatko kyllä? Tai jos susta tuntuu, että sä et tarvitse muutosta, niin vastaus on silloin ei. Mutta tee se päätös. Älä jätä sitä siihen pitäisikö ajatuksen tasolle. Se vie ihan turhaa energiaa pyöritellä päässään, että olisiko sittenkin pitänyt. Se on selkeä kyllä, jos haluat muutosta nykytilanteeseen ja osaksi huikeata pisara-iloa porukkaa, tai yhtä selkeä ei, jos et halua muuttaa tämän hetken olotilaa ja oot tyytyväinen siihen. Ja tämä video on varmasti ollut tosi tiedon täyteinen. Oot oppinut, miksi synteettiset kemikaalit on hyvä potkia pois kodista. Mikä on Young Living ja mikä tekee siitä erityisen öljyjen maailmassa. Mitkä tuotteet vaihtamalla teet jo helposti ekan ison muutoksen sun kotiin. Ja millaisen uudenlaisen tulevaisuuden näkymän sä suot itsellesi. Tämä kuulostaa aika paljolta ja kaikkea ei tarvitse muistaa. Kun sä lähdet muutosmatkalle mukaan, saat kaikkien Suomen Young Livingiläisten kokemukset sun käyttöön. Meitä on Suomessa jo monta tuhatta.
Ja heti kuvastaat kyllä. Mä tilaan sulle lahjaksi tämän kuvassa oleva aloittaja ABC-tietopaketin, joka sisältää monipuolisesti tietoa eri tuotteiden käyttökohteista, käyttötavoista. Saat muutaman tuotennäytteen sekä linkit, että mistä pääset oppimaan lisää. Mutta mikä on se meidän Pisara-iloa-tiimi? No se on Pisara-iloa öljypoppua, ryhmä iloisia ihmisiä, jotka on löytäneet tiensä tähän öljymaailmaan joko minun kautta tai mun tiimiläiset on kertoneet ystävälleen. Eli kun sä lähdet mukaan hyvinvoinnin maailmaan joko mun tai jonkun meidän Pisara-iloa-tiimiläisen kautta, saat automaattisesti osa tätä uskomatonta porukkaa, jotka auttaa toisiaan sydän täynnä iloa. Sä et jää yksin. Ja meillä on sekä WhatsApp että Facebook-ryhmä, jossa sä voit kysellä tai olla kuulolla. Ihan mikä parhaiten sulle sopii. Mikä on sun seuraava askel? Eli seuraavaksi mä kysyn sulta, haluatko lähteä aloittamaan sun muutosmatkaa Thieves-tuotteilla? Mä niin toivon, että vastaat kyllä. Vastaatko? Ja toinen kysymys, haluatko tehdä sen kertatilauksella vai uskollisuusohjelmassa saaden ilmaisia lahjoja? Laita mulle sähköposti, tekstiviesti, WhatsApp-viesti tai soita, mikä ikinä sulle parhaiten sopiikaan, niin mä lähetän sulle linkin, josta sä saat avattua itsellesi asiakastilin mun suosittelijanumerolla ja tehtyä verkkokaupasta tilauksen. Tai voidaan tehdä myös tietysti yhdessä. Eli kun sä avaat itsellesi Brand Partner-asiakastilin, niin sä tilaat tuotteet itsellesi omaan käyttöön 24% edullisemmin. Eli samaan tukkuhintaan, jälleenmyyntihintaan, kun mä tilaan itselleni. Mutta ei ole mitään velvoitteita. Sä käytät tuotteita itse. Ja ainoastaan 3% Young Livingiläisistä tekee liiketoimintaa ja loput 97% käyttää tuotteita omasta hyvinvoinnista huolehtimiseen tai kertoo omaa kokemusta ystävälle, mutta jokaisella on tuo sama asiakastili, jolla saa ostettua tuotteet sillä jälleenmyyjän hinnalla. Ja saat valita itse, että tahdotko kertoa tuotteista ystävälle ja saada siitä rahallista palkkiota vai käyttää niitä omasta hyvinvoinnista huolehtimiseen. Ja saat valita, oletko kertatilaaja vai aloitatko uskollisuusohjelmassa kuukausitilaajana. Ja toivottavasti susta tuntuu, että haluaisit mukaan kasvamaan tähän meidän upeeseen lämminhenkiseen Pisara-iloa hyvinvointiporukkaan, jossa jokainen on matkalla kohti sitä omien toiveiden näköistä tulevaa. Eli mitä sitten seuraavaksi? Nyt sulla on käytynä koko tämän Kuinka purat kehosi kemikaalikuormaa videon sisältö ja sulla pitäisi olla tiedossa, mitä tarvitset siihen muutoksen aloittamiseen. Ja iso lämmin kiitos, että olit mukana oppimassa ja mä toivon todella paljon, että oot saanut upeita oivalluksia ja myöhemmin upeita tuloksia, kun sä lähdet tekemään sitä omaa muutosta. Mutta muistathan, että mikään ei tapahdu itsestään. Tuotteet ei auta sua hyllyllä kaapin perällä. Ota ne käyttöön, päivittäisen käyttöön sieltä. Laitetaan mulle sähköpostin, tekstiviestin, WhatsApp-viestin tai soitat. Kuullaan pian. Moi moi!